Joo, tää on tosiaan 41 vastaan 47, niin tota... Täytyy kompensoida sitä sillä, että tapetaan aina 10 noin. Katas, täällä tippuu porukkaa tänne anarkokrasiin, että mä tänne hyvän turhaan meinaan. Nyt oikeesti tappaa se 10 suunnilleen, että me voidaan voittaa tää. Näinkö sinä hyppää kukaan? Näitä nyt tukkeet tää. Nää on, että me kyllä hävitään tää. Toikin on oma vaan. Ei täällä oikein mitään. Mene ei tosiaan jäädä luuttimaan sen enempää, meidän täytyy saada saakelisti tappua. Toivottavasti loot leikiltä löydetään porukkaa sitten Dusty Depotista. Täällä oli joku. Kunhan saadaan medium pulletta aina kun me tapetaan joku, niin... Perätään täällä yhdellä aseella. Tomatotaunissa näköhän saakelisti porukkaa. Tuolla on yksi ei. Mulla on vaan niin vähän panoksia, että mä en tuhlaa, että ampumaan näin kaukaa. Tai ehkä ampuetaan mun tiimiläisten. No. Mä en nyt paljasta itseäni mene lähemmäksi ammusesta, että mä menetän hirveästi panoksia. On tää paremmin alkaa, kun mä odotin. Harmi vaan, että ei tippunut tosiaan ketään tonne Anarkovokrasiin. Ollaankin jo johdossa. Tiimi on tehnyt kyllä hyvää työtä. Täällä on pärjätty näin hyvin tota... Vaikka mitä niin paljon vähemmän. Missäkään me sitten löydetään porukkaa? Vaikka on Dusty Depotin Salt Springsin välistä. Tuolla saattaa olla ehkä yksi tai kaksi ja mutta on niin paljon tiimiläiset, jotka ne hoitaa ne. Käy hoitelemassa nää täältä. Täältä päin mappia. Oli kyllä hyvät lootit tohon alkuun. Skarri ja armori, mutta tota... Tää oli tosiaan vähän surkee, että tonne mihin me hypättiin ei tullut ketään. Tuolla on vihollisia, ties kuinka paljon. Taitaa olla viisäjiä. Yksi ehkä näki, mut... Juoksee tuonne. Hittakö jo avia? Sinko. Oh shit. Up
loppuu vähän niinku panokset kesken. Täältä me saatiin se sinko. Ja sitten ei oo meitä vielä. Mä hitto tää ja vei sen meidän. Eiks meillä mukaan vasta 5 tappoa? Ventelä. Ja sieltä me saatiin yksi. Näköjään toinenkin. Hitto meillä kyllä paljon panoksia. 17 panosta skarriin sekä M4. Tää on saa vieläkin. Arvoin, että mä lähden täältä pois. Mä näköjään missä sijaikaa mutta tappoo, kun mä lähden täältä menemään. Mä en puhu tonne suuntaan. Sehän tulee Dustidepotilta päin. Tuolta ammuskellaan. Mun on pakko hakea noin medium pulletit. Yksistä panosta skarreen. Tuolla on vihollinen. Saako näistä tapetuks vieläkään? Käydään kattoo, onks tässä vielä? En todellakaan jää tota pois. Hitto, niitä panoksia tohon M4, jos saa. Siellä ei. Vittua, mun on kaikki ohi. Oi Jeesus. No niin, nyt voidaan farmata tappoja. Kyllä ja alue menee tuolla tavalla. Tuolla ammutaan. Tänne ottiin sinkku. Kummastakohan suunnasta löytyisi enemmän vihollisia. Täällä ammutaan. Tais kuolla sinne. Heitä kun meillä on nää ylivoimainen tiimi, kun menee kaikki taput sivusuun.
Takaamuttiin singolla, mutta se on kyllä varmaan oma. Eikö en tiedäkään. Vaikea uskoa, että tuolla on enää ketään, kun alue on näin vieressä. Jos yritän noita portata tossa. Täällä ammutaan. Se on kyllä varmaan oma taas. Taas vaihteeksi. Kaikki loput viholliset kämppiä sen Pleasant Parkissa tai jotain. Pentele ei saatu siitä tappaa. Tuolla ylhäällä rakennellaan saakelisti. Mä käyn katsoa, onko täällä vielä vihollisia. Nää. Oho, ihan liian korkealla. Olipa surkea yritys. Vittu, olin sinäkin liian myöhässä. Saatiin 15 tappua täältä. Ihan hyvä. Jees, tää oli tosiaan mun toinen matsi 50 vastaan 50. Toivottavasti nautitte. Moro.